Tämän sarjan nimi on Pet Shopit Rantalomalla. 10 sarjaa, sarja 1. Nauttikaa. Oi, katsokaa kuinka ihana tollainen kuva. Se on Kanariansaarilta. Niinpä onkin. Kumpa päästäisiin sinne luokkaretkelle? Mennään kysymään. Pupuli, jää sinä tänne. Okei. Ouch. Ope, pääsemmekö tuonne? Katso kuinka ihana kuva. Siirrä vähän kättäsi. No jaa. Enpä tiedä, mutta menkääs nyt syömään. Voitte tuoda ruokakupit tänne, kun kuunnellaan radiosta. Selvä. Aha, pöytä kaatui. Minäpä tarkastelen tästä näitä sanomia Kanariansaarelta. Menkää tekin vaan. Okei. Rope käski ottaa ruokakipot tuonne. Viedään ne. Joo. Anteeksi, Pupuli. Pupuli, älä kaatoile koko ajan, Jouko. Ei pahalla. Okei. Radio päälle, Ope. Selvä. Mitä sieltä tulee? Ja tämän vuoden kesälomapaikka. Kanarian saaret. Varatkaa heti hyvät paikat osoitteessa lomamatkat.fi/Kanariansaaret. Aha, olipas hyviä. Katso nyt, Ope. meidän pitäisi mennä sinne. Niin, Ope, please. Voitaisko me mennä? No jaa, voidaanhan me. Muistakaa kotona varata sitten paikat. Joo, me viedään heti kamat lentokoneeseen, kun koulu loppuu. Varataan Finlandian lentokone. Ja Ope, soita jo. Varataan heti. Lähdetään huomenna vaeltamaan lentokentälle. juu, mutta te saatte sitten varata rantapaikat ja hotellihuoneet itse kotona. Okei. Hei hei, Heippa. Me mennään kotiin. Moikka. täytyy valmistella heti. Pupuli, sinähän tulet meille tänään koulun jälkeen. Joo, mennään. Moikka.